kaiken kaikkiaan noin 40 tilaisuutta on käyty läpi ennen kuin ollaan tähän vaiheeseen tultu. Kaupungin edellinen yleiskaava vuodelta 2008, joka hyväksyttiin silloin kaupungin valtuustossa ja tuolloin kovasti keskustelua herätti yhdyskuntarakenne ja tällä kertaa sitten valtuusto jo vuonna 2012 edellytti, että tehdään tämmöinen luonnonvarojen yhteenkäytön sovittamissuunnitelma, joka on toiminut tämän työn pohjalla. Illan rakenne on sellainen, että kaupunginhallituksen puheenjohtaja, joka on samalla toiminut tässä yleiskaavaa ohjaavan puheenjohtajana, esittelee luonnonvarojen yhteenkäytön sovittamissuunnitelmaa, kertoo elinvoimaohjelmasta ja kertoo tämän luonnoksen syntyjä. Hyvin vähän omien sanojensa mukaan hän kertoo. Ja sitten meillä on konsultteja Sveko-Ohosta arkkitehti Riitta Yrjäheikki paikalla, joka on vastannut kaavan laatimisesta ja sen tueksi tehdystä selvityksistä sitten. Meniköhän se filosofian maisteri Johanna Lehto, taisi mennä oikein, on täällä paikalla. Työ on lisäksi osallistunut Kimmo Vähä-Ilkkä-Svekosta. Hän ei ole tänään paikalla, että me täällä on ajateltu tällä joukolla selvittävän. Ei muuta kuin oikein lämpimästi vielä tervetuloa. Mä laitan osallistujalistan liikkeelle ja toivon, että tähän laitetaan jo ihan historian mielessäkin niin nimi, ketä on ollut paikalla vuonna 2015 kuuntelemassa yleiskaavaa. Jos sopii, niin käydään sitten keskustelun lopuksi. Meillä on ihmiset täällä vastaamassa, niin saadaan joosti menemään tämä esille. No niin, hyvä luontoväki, arvoisat naiset, hyvä herra. Tervetuloa myös minun puolesta tähän yleiskaavan tilaisuuteen. Isoista asioistahan tässä on kysymys ja oikeastaan tämä juontaa juurensa siitä, että Kuusamon kaupungillekin on päivitetty elinkeinostrategia ja sitä on vielä viety jonkin verran eteenpäin tämän Pohjoismaa 2014 elinvoimaohjelmassa. Ja jos tuota elinvoimaohjelmaa jonkin verran avataan, niin sinne on kirjattu tavoitteeksi vuoteen 2021, eli kahden vaalikauden aikana, että Koillismaalle pitäisi syntyä 1300 työpaikkaa. Ja ne on sommiteltu siten, että aloittaviin yrityksiin tulisi 250 kappaletta, matkailualalle 250 kappaletta, metsäklusterille 100 kappaletta, luonnontuote, elintarvikeala, alkutuotanto 150 kappaletta, teollisuuteen 150 kappaletta, johdannaistoimialat, kauppa, rakentaminen, kuljetus 300 kappaletta, johdannaistoimialat 2, sote-palvelut, hallinto, tukipalvelut 100 kappaletta. Ja on arvioitu siten, että yhden työpaikan saamiseksi tarvitaan keskimäärin 182 000 euroa lisää liikevaihtoa. Eli näin ollen tähän 1000 uuteen työpaikkaan tarvitaan 182 miljoonan euron liikevaihdon kasvu yrityksissä. Ja tarvitaan toimenpiteitä lisääntymisen saamiseksi ja liikevaihdon kasvattamiseksi. Ja ihan niin kuin toimialajohtaja Mika Mankinen äsken kertoi, niin tavallaan näitä tavoitteita varten silloin 2012 syksyllä, kun talousarviota seuraavaksi vuodeksi valmisteltiin, niin siinä talousarvioon kirjattiin se, että me tehdään luonnonvarojen käytön suunnitelma. Valmistellaan se. Tiedettiin kaikki, että meillä on hyvät luonnonvarat, monipuoliset varat olemassa ja miten niitä tehokkaasti käytettäisiin, niin siihen tarvitaan oma
parlamentaarinen työryhmä, joka taisi pitää 4 yhteistä kokousta ja sitten sen vuoden aikana sai tuon raportin valmiiksi. Ja tässä tämän tyyppinen raportti sieltä syntyi, ja tähän raporttiin, ja siinä käytiin ensinnäkin läpi yleistavoitteet, uusiutuvat energiamuodot, porotalous, matkailu ja virkistys, maa- ja metsätalous, luonnon tuotteet ja kalastus ja kaivosteollisuus. Kaikki nämä perusteellisesti selvitettiin ja sitten koottiin omaksi ohjelmaksi. Ja kaivosteollisuuden osalta tuohon kirjattiin 3 kohtaa, eli kaivostoimintaa voidaan harkita Kuusamossa vain alueilla, joilla ei kohdistu merkittäviä haittoja luontoarvoille, luonnon tuotteille ja elintarviketuotannolle, maisemalle, vesistöille, matkailun imakolle tai asutukselle. 2, luonto- ja maisemaa kohtaan herkälle sekä matkailun kannalta keskeiselle alueelle Oulan tai Rukkaan kitka-alue ei käytettävissä olevan tiedon pohjalta kaivostoimintaa tai sen rikastustoimintaa voida riskittömästi käynnistää. Ja 3, uraanikaivostoiminnan aloittamista Kuusamossa ei hyväksytä kaupunginhallituksen päätöksen mukaisesti. Se päätös on tehty 20. helmikuuta 2007. Tämä oli pohjana sitten yleiskaavan päivitystyölle, johon myöskin kaupunginhallitus nimesi oman ohjausryhmän. Sitten 2014 vuoden alusta tuota työtä on tehty, ja meillä on varmaankin ollut kymmenkunta ohjausryhmän kokousta. Siellä on ollut yleisötilaisuuksia useita, ja sitten on ollut sidosryhmän tilaisuuksia, jossa on käyty aina sen alan, sen sektorin näkökulmasta näitä asioita läpi, ja sitten siltä pohjalta on sitten koottu aineisto. Meillä on myöskin ollut tuolla netissä sekä luonnonvarojen osalta että myöskin tämän yleiskaavan osalta yleisökysely, ja ainakin siinä luonnonvarojen osalta oli myöskin se paperiversio mahdollisuus täyttää, ja laajimmillaan niin noin 1000 vastausta näissä kyselyissä kerrallaan yhteen kyselyyn liittyen on tullut, että myöskin yleisö on ollut kohtalaisen kiinnostunut tästä asioista. Nyt tänä iltana käydään sitten tarkemmin tätä Deskalan luonnosta läpi, ja sehän nyt on tullut lausunnolle tavallaan, ja siihen päästään perehtymään. Tämä on ensimmäinen yleisötilaisuus. Meillä ainakin tuossa karhujuhlien aikana on yksi tilaisuus ja todennäköisesti vielä toinen tilaisuus tähän liittyy. Että nyt toivon oikein sellaista rakentavaa ja vuorovaikutussuhteessa keskustelua tästä kaavasta, mitä tuntuu se tässä vaiheessa, ja sitten vielä kun siihen perehdytään paremmin, niin semmoisia hyviä esityksiä, miten sitä voidaan vielä skarpata. Varmaankin jonkin verran vielä siellä päällekkäisyyksiä näissä kirjauksissa on, että se vähän loppuvaiheessa, kun sinne kiireellä katseltiin läpi, niin voi olla, että joitakin semmoisia pienosia ristiriitaisuuksia on, mutta ne korjataan vielä ja käydään avoimesti tämä prosessi läpi. Luonnonvarojen osalta meillä on erinomaiset mahdollisuudet viedä kaupungin elinkeinoelämää nyt eteenpäin. Ja tuossa olimme eilettäin tuolla Vantaalla kunnallisjohdon elinvoimaan liittyvä tilaisuus oikeastaan oli. Ja kyllä se on juuri, että kaupungilta, nyt kun siellä sote-kuvioa menee paljon kaupungin toiminnan ulkopuolelle, niin
panostella